tosiaan siis mä lauloin äsken, siis mä oon ihan nuori laulamaan. Siis mun ääni oli ihan mennyt tässä ja sitten mä en osaa laulaa matalia kohtia tai sellaisia. Mä saan vaan laulaa jotkut tietyt kohdat ja mun ääni on voinut mennä ja nää soinnut ei ole välttämättä aivan oikeet. Mut joo, nähdään seuraavassa videossa. Moikka!